No niin, tervetuloa uuden Mersu-videon pariin. Tässä videossa me koitetaan saada Mersu käyntiin. Me vaihdetaan tosiaan tuosta. Juu niin. Vaihdetaan uusi tommonen. Mä en nyt muista, että mikä toi oli, mutta vaihdetaan se ja sitten koitetaan, että lähtisikö käyntiin. Juu, tosiaan sieltä 8-millisellä auki toi ja vaihdetaan uusi paikalle. Juu, siellä on nyt vaihdettu ja kokeillaan, jos tolla akulla vaikka lähtis käyntiin, niin saadaan soundcheckia. Tudin pojat! Jos ei se oo tuo, niin sit se on kampiaksliasentotunnista, se on vähän hankalammassa paikassa. Joo, anna mennä. Vielä. Persessä on joku muu vika. Juu. Onko sinne niin tylsä kuin tyhjä akku mukaan? No niin, koitas. Juu. Joo. Ei se sillä akulla ainakaan lähde. Juu, annetaan vähän toi on niin huono akku, että pitää antaa vähän kaivurilla apuvirtaa. Vähän pahoin pelkään, kun se kerran kävi sekunnin, että ei se vika ollut tossa. Ellei sitä akku niin tyhjällyt, että se katkas suuttimilta. Saatohan se ollakin, nythän me nähdään se. Yes. Pocahontas! Ei uskalla vielä antaa kaasua. Anna vaan! Pidä semmonen 2 tonnia siellä, niin... Ja mä en tiedä mikä se tämän videon nimi oli, mutta kai se oli joku soundcheck Hoodpipella, niin... Ai peihoni, että perkoo! Joo, annahan lämmetä vaan nyt tyhjäkäynnillä ja otetaan kengät, niin kaapelit irti, niin katsotaan sitten miten se... Joo! No niin, ja näin se vaan Mersu lähti, kun vaihdettiin toi anturi ja sitten annettiin vähän kupotalla apuvirtaa. Niin siitähän se kyllä lähti, mutta tolleen nyt vaan varmaan hetkeen pääsee ajamaan, kun pelloille ei saa mennä, mutta nyt saadaan sitä kauan toivottua soundcheckia ja kyllä se tyhjäkäynnilläkin näyttää ihan mukavasti kehräävä. Tää Mersu on aina silloin hyvä kun tää toimii ja nyt tää on ainakin ihan ok kun tää toimii ainakin vielä. Mutta sitten tää on taas ihan paska kun tää lakkaa toimimasta, että se on vaan niin, että aina kun auto hajoaa niin pitää pistää kuntoon. Kyllähän sitä vähän uskaltaa ehkä kaasua antaa. Tommonen minimaalinen turpakin, niin kyllä se kuuluu Hoodpipella, niin Hoodpipe kun on suora putki, niin kyllä se kuuluu ihan mukavasti. Ja kyllä sitä mustaa savaakin näyttää tulevaa, en mä tiedä näyttääkö se videossa niin hienolle, mutta kyllä sieltä vähän tulee voiman paskaa. Jaha. Kassulle sentää.
Ei tuu kauheena mustaa. Häh? Ei tuu mustaa kauheena. Mepäs kuvaamaan, mä kokeilen. Joo, ei se taas kauaa kestänyt. Vittu. Ei se pysy käynnissä, kun se menee vikatilaan, kun sä rankaset sitä. Ei se kestä sun rankasua. Miten se noinkin kauan kesti? Joo, tää vaihtaa se ottaa sivuun ja... Pihastetaan alavannut sinne. Joo. Mutta tehdään se pumppu joku päivä niin... Ja sitten... Black Smoke on luvannut tehdä tää ohjelma, mutta pitää vaan joutaa siihen asentaa sitä. Joo. Se on... Kullo. Juu, tosiaan. Black Smoke on luvannut tehdä ohjelman tähän autoon, mutta pitäis vaan itse asentaa. Sitten tähän pitäis vaihtaa se toinen. Mitäs se iskä nyt sanoo? Se pitäis vaihtaa tähän se juttu ja että tää ei perkaa vielä ihan kunnolla, mutta kyllä sitten niinku jos syksyllä sai sitä perkaamaan, niin ois ihan mukava. Kyllä sieltä ihan mukavasti sitä voiman paskaa tulee. On se aina nättiä, kun tulee mustaa savoa, mutta ei sitä tuu vielä tarpeeksi. Juu. Otetaan tosta Mersun renkkahia vähän tonne merikonttiin, että ajetaan Mersu tohon konttien väliin, niin ei oo mitään tiellä sitten. Ja sieltä pitää olla akuun kenkä irro.
Sitten vaan konepelti kiinni. Ja sitten vaan konepelti kiinni ja hattu päälle. Tykkäätte